Tipo tamppamautuksi. Kato, siellä on liftari. Käydä nappaa se kyytiin. Kutsil, en kuksis. Tungas. Voi vittu toi ulkka. Voi perkele runkku. Hyvä. No ei, vastaa tietenkin. Jusu. Mäkin toivo. Mut sit joskus sanoi, että se toivoo, että mä menetän mun neitsyyden, kun mä oon 35. Mä heti menettää sen silleen, kun nyt mulla meni vähän puski. Mä huutan, että hukassa, mut sit se vetää sinne piirre. Mun mutsi kans sanoi, että tänne taloon ei sitten naisia tuoda, kun sä panet niitä kummiskin. Mä ajattelin tehdä liveä, mutta kun noi ei sua, se ei mun voiceoverissa tuu lukee sitä mun herra kysymyksiä. Ei. No vittu, en mä jaksanut enää. Kun ne vaan koko ajan IT-saatana silleen pimputtelee perkele. Santtu. Santtu 900. Santtu 9. Santtu. Santtu 999. Noin kymmenkin. Joo, tuut sä! Tule nyt!